sinä olet täällä. Первое, что добро пожаловать в Финляндию и почему и как ты здесь оказался? Это нашему другу Эндрю, он меня позвал. Я хотел сюда вообще прийти посмотреть пешком, то есть просто посмотреть. А я так получилось, что как бы это, я стал участником Power Track Show. И это очень круто, я очень доволен. Спасибо большое моему другу. Ystävälle tulee kovasti kiitoksia. Joo, se sanoi, että syypää on kuulemma minä, että mä sen yllytin tähän, että alun perin meillä oli suunnitelmana, että tähän lentään tulee Pietariin, mä käyn hakemassa sen, että me tullaan niinku turistimielessä katsomaan, mikä on niinku oikeasti tämä rekan niinku tuunaus ja niinku, että mitä täällä löytyy, mutta 1, 2, 3 siinä kävi niin, että mä oon nyt osallistujana täällä omalla autolla ajettu tänne näin, että ei oikein osaa sanoa, mitä tässä niinku näin niinku kävi. No, mutta miten te kaksi niin kuin liitytte toisinne, eli sinä Anteroinenhan vai mikä sun joo, niin, Anteroinen, joo. Joo. Niin miten te nyt sitten toisinne liitytte, eli miksi te olette ystäviä? Я могу сказать, что Мераксани. Как мы с тобой подружились и как это все получилось, что мы с тобой как бы стали друзьями? Ну, как бы социальные сети сейчас очень много, в Инстаграме все равно этот. Мы начали общаться, потом мы в одной группе были в WhatsApp, да, вот там общались. Я не знал, что Андрей понимает по-русски. А потом где-то вот посмотрел, в каких-то постах он пишет по-русски, он на Вольве ездил, я на Вольве. И, ну, так спрашивал про Финляндию, про дороги. И как-то вот так познакомились, потом телефонами обменялись и уже начали общаться вот так вот плотно. И вот как-то так получилось, что мы с ним дружим. Сена не кукави сильно, это... Instagramissa, niin kuin, että sosiaalisessa media on nykypäivänä tosi voimakas, että sieltähän löytää ihan kenet vaan. Ja sosiaalisessa mediassa me tavattiin ekan kerran, että mä laitan selkeä, että sä oot hullu mies, niin kuin kattelin autoa, missä se ajaa, ja se laittoi vaan mulle, että sulla on siisti Volvo. Ja sitten se lähti, että me juteltiin Instagramin kautta, ja sitten me oltiin yhtäkkiä samassa WhatsApp-ryhmässä, missä oli niin kuin ympäri niin kuin Eurooppaa ja Venäjä oli niin kuin kuljettajia siellä. Niin kuin, ja Sergei huomasi, että mä osaan niin kuin puhua myös venäjää. Joo. Sitten me vaihdettiin jo puhelinnumeroita ja soiteltiin, ja siitä se, niin kuin, se lähti vaan siitä, että niin kuin, meillä vaan juttu luisti, niin tästä, tämä on niin kuin se lopputulos, että nyt ollaan täällä. Sä sanoit, että kaikki alkoi siitä, kun sä sanoit hänelle, että mikä hullu mies sä olet, että missä sä oikein ajat tuolla autolla. Niin kysy vähän nyt ja kertokaa nyt vähän lisää, että mikä mies hän on ja missä hän ajaa ja mistä hän tulee. Eli tää on nyt saa puhua, koska koko joo, alahärmä on kiinnostunut teistä. Весь как бы алахерма, то есть сама все вот это, что здесь сейчас происходит, все очень интересует, где ты ездишь. Как бы это самый главный вопрос, что как бы летом ты не ездишь, а зимой только. Что это такое? Есть же вот этот Ice Road, как бы, но ты-то как бы реально там и что ты делаешь? Вот самый главный вопрос у всех, как бы. Как сказать, с чего начать? Ну, работаем мы дома по региону, Республика Саха-Якутия, Якутская область, Усть-Кут, Анабар, Аймекон. Туда возим на золотарей, на нефтяниках, груза возим, получается, все подряд возим. И лес, и трубы, контейнеры, все подряд. Бывает, достигает, попадаешь в такие холода, что минус 55, минус 60 градусов мороза бывает на этих на зимниках. И как бы дорог нету нигде вообще. У нас и не было, и нету. А так, ну, гребенка обычно есть, как бы асфальта мало, очень мало. И основная работа у нас зимник. Только на зимник. Она я култакавоксилле и öljyporaus. Мист туотетаан öljy. Se on hänen niin kuin, se päähomma, mitä se ajaa sinne, eli viedään kaikki, mitä tarvitaan sen tuottamiseen, että sinne mennään ja sieltä tullaan tyhjänä pois. Eli meillä ei ole teitä siellä. Se tie syntyy vasta talvella, kun se jäätyy. Eli alkutalvesta se vähän niin kuin aurataan isoilla koneilla, siitä yritetään vaan saada tien näköinen ja sitten lähdetään polkemaan sitä niin kauan, kun sitä tietä on, että autoja uppoo joka vuosi. Hänellä on uponnut 3 autoa ennen tätä, että tämä on niin kuin hänen ennätys, että hän on saanut pidettyä jo yli, mitä nyt on, 2014, niin 5 vuotta jo autoa pidetty tien päällä. Että sanotaan, että on ollut veden alla tämäkin auto puoliksi ja se on nostettu siellä. Eli tämä asia on vaan jäätiä, ei ole teitä siellä. Että sanotaan, että tulkaa vaikka itse katsomaan, niin meillä ei ole vaan teitä siellä. Että ainut tie on Saha-Jakutian niin keskustassa on asfalttia, siihen se loppuu. Että siellä on karut oltavat niin olemaan
kun pakkaset alkaa käymään miinus 50-60, kun ei voi enää hengittää, ettei voi mennä autosta enää ulos. Eli sekin just siinä tuossa sanoi, että auto kun lähtee talvella käyntiin alkutalvesta, se sammuu sitten, kun tiet on niin kuin loppu. Eli siellä on niin kuin, että autot käy koko talve. Eli onko tämä auto nyt, millä hän on tänne tullut, niin onko tämä nyt niin kuin jo käynyt läpi niin kuin vähän sitä sun tätä sun totakin? Это твоя вот нега машина, ты приехал сюда, это она уже достигала все морозы. Ледники. Да. Первый год, когда я ее купил, я сразу очень мощный мороз попал, где у меня все колеса потрескались. Se sanoi, että siinä vuonna, kun hän hankki tuon auton, tämä auto pääsi kokemaan sen, mitä hän kukaan ei halua sitä kokea siellä. Eli kovalla pakkasella, kun rengas räjähtää pakkasesta, kun seisaalteen. Siis auto seisoi ja räjähti 3 rengasta siitä pakkasesta. Sen ei vaan kestänyt. Niin siinä kohtaa hänellä meinasi tulla niin kuin konkurssi niin sanotusti, että kun siellä pamahtaa ne renkaat, niitä ei saa heti sinne. Niin auto joutui seisomaan sen 4 kuukautta, eli jäät ja suli ennen kuin se sai renkaat. Niin se auto koki jo sellaistakin, että auto tuli, käytiin reissä ja se oli siinä. Eli ollaan päästy kokemaan sen, että moottorikin on jo kerran avattu siitä vedestä, että kun se kävi upottamassa vähän sen tota. Tää vähän laittaa mittakaavaa tää juttu. Kyllä, tästä tuli vähän semmoinen olo, että morjes, että mitä mä seuraavaksi kyselen. Tosta ты рассказал. Вопросы начинают у них, что не знают, о чем спросить, что ты все-таки такое уже испытал, что здесь такое никто никогда не испытает на наших дорогах. Мы знаем, что такое дорога зимняя дорога и летняя. А ты-то испытал так более серьезное, что для тебя мы все шапки поднимаем и кланяемся тебе, что ты такое сделал и что ты делаешь, это все-таки это. У меня то же самое, что я даже не могу себе это сказать. Понял. Ну, не знаю, вот едем на зимнике, у нас бывает, из дома выехал, если мы месяц дороги, машина вообще не глушится. То есть мы спим, заведенная машина, кушаем в машине, в кабинах у нас ни этих, ни стоянок, ни кафе, ничего такого нету на зимнике. Все с собой возим, почему у меня ящик стоит сзади, вот мы вот туда ложим все продукты. Одежду, и все, паяльные лампы там все, все необходимое, чтобы если что случилось, чтобы выжить. Это niinku harmittaa sen nyt, että hän ei ehkä päässyt ottamaan sitä kärryä nyt niinku mukaan niinku todistakseen sitä, että mitä se on, kun ne lähtee, että yleensä yöt alkaa, niin se on kuukauden reissu, mitä ne on, ja tulee kotiin pyörähtämään, niin sanotusti vaatteet vaihtamaan ja takaisin sinne, että on pakko tienata. Että tuosta takapellistä, mikä näkyy auton takana, se on lämmitetty, niin siellä pysyy myös, siellä on jääkaapit myös ruoalle, että otetaan kuukaudeksi ruoka, koska ei ole parkkipaikkoja, ei ole mitään kahviloita. Kaikki tehdään itse autossa, auton ulkopuolella, remontit tehdään autossa, että hän sanoi, että olisi pitänyt ottaa kylläkin se kärry mukaan todistakseen, että oikeasti tämä auto on kovissa olosuhteissa, että ei niin kuin, se ei vähän niin kuin itsekin tuossa, että ihmeessä hänkin on vielä elossa siellä. Kaiken kuuntelemani perusteella, että tämä matkahan on ollut ihan lasten leikkiä ajella ihan normaaleita teitä 10 000 kilometriä. Eihän se enää mikään juttu olekaan. Говорит, у него, репортеры говорят, у них даже родители говорят в газете, когда я, помнишь, показывал тебе, про тебя написали. Никто не верил, они говорят, что как может приехать человек оттуда 10 тысяч километров на какой-то выходной и в том плане, что никто не верил в тебя, что ты приедешь сюда. Теперь мы тебя видим вживую, и что ты рассказываешь, и что я приводил, то у нас всех, язык заканчивается, что мы не можем тебе задать такие вопросы по работе, потому что ты нас всех перебил. Респект и уважуха, И говорят, никто не верил, ты приехал, и что репортер сказал, что только 10 тысяч километров, это только было до нашего гаража. Да. Еще надо было еще до сюда доехать. Сюда, да. Где-то 11 получается, плюс-минус, надо смотреть там. Se sanoi, että voin sanoa tarkan lukemaan, että hänellä on tuolla yllä kilometrit, niin se oli meidän siinä tallissa, missä mä oon hommissa, niin kun se tuli,
se otti meidät kaikki ulos siitä, kun me otettiin vastaan se, että tulkaapa katsomaan, niin se oli 10 158 kilometriä oli Tuusulaan saakka. Sitten me vielä sanottiin, no tästä on vielä härmää sen niin kuin 4,5 tuntia pidetään tuossa niin kuin jalastuulessa tauko ja sitten jatketaan matkaa. Niin se oli vaan, että jaa, että pitääkö mun digikortin kanssa taas alkaa leikkimään, koska siellä missä ne ajaa, niin niillä ei ole piirtureita noissa autossa. Eli tässähän oli se ongelmana tänne lähtiessä, että hänen piti aina Moskovaan asentaa piirturi tuohon auto, että se pääsee EU-maan sisään. Niin mä muistan, kun se soitti mulle yöllä, mä olin nukkumassa, kun vähän rakenneltiin muutenkin tänne autoja, niin mä olin pari tuntia nukkunut soittaa, että tähän nyt huutaa mulle jotain, että pidät tauko joku 9 tunnin taukoa, kun mä olin vaan, että jaa, että mitä sä oot tehnyt. Mä lähdin Pietarista ja vähän pyörin siellä, se haluaisi nähdä keskustaa, siis tää menee niin yli siitä, mitä puhutaan, niin sano, että 4,5, mä sanoin, että nyt pidät 45 minuutin tauko. No just mä olin syömässä 1,5 tuntia ja vähän lepäilin, että mä pääsen rajalle. Että eikö se riitävästi, kun sit pitää painaa piirteistä nappia, niin se vaan sanoi, että oikeesti laitan niinku talttaraumin tosta kohta läpi, että jos ei toi niinku hiljene. Että se sanoi, että just, että 10 000, no oli se matka, mutta oli se kiva ajaa asfalttiinkin, se sanoi tuossa välissä. Niin, ajattelin, että se varmaan oli miellyttävä kokemus. Onko edet posti etuosto, kai kun tietä ne litni kiinti sitä jehoa, toi 10 000 километров по идее, että чего, по асфальту тебе было ехать нормально? Да, дорога, в принципе, нормальная, как бы никаких трудностей не было. А я все переживал за границу, таможню это переживал, да. Думал, что с таможней, как бы говорили, машина грузовая, коммерческий транспорт, там очень много документов. А там тоже люди есть у меня в Москве, везде как бы мне очень помогли по документам. Я Эндрю звонил, тоже спрашивал, что надо, что, кого. У этого спрашивал, у того спрашивал, мне все помогли, сделали. Как бы то, что они мне документы сделали, все прошло вообще на ура, можно сказать. Россию я прошел долго, 2 или 3 часа там очередь была, а Финляндию 15 минут там уже welcome. Se sanoi, että ei siinä matkassa nyt ollut mitään, niin kuin, että sen kun vaan päästeni menemään, mutta ainut mikä tuli oli häntä stressas, oli Venäjän raja, koska Venäjältä tullessaan Suomeen vaatii niin paljon niin kuin näitä papereita ja kaikki todisteita sitä, että mitä se tekee, koska auto on kumminkin työauto, just näitä pitää olla oppina, niin että tuleeko niitä kysymyksiä, että mitä sut tulet tekemään tänne. Niin Venäjän rajalla hänellä niin kuin sitten meni se 3 tuntia selvittämiseen, mutta Suomen puolella meni 15 minuuttia, kun häneltä kysyttiin, että mitä sä tulet oikeasti tänne tekemään tuolta Jumalan selän takaa. Se sanoi, että vaan power truck show. Se hymyili ja löi paperit takaisin ja sanoi, että tervetuloa Suomeen. Hieno kuulla. Mut hei, nyt tulee ihan tärkein kysymys sitten tietenkin se, että mitä hän nyt sitten tykkää Power Truck Showsta? Millaista on olla Suomessa täällä meillä Härmässä? Hän говорит, сейчас будет тебе самый главный вопрос, это все для тебя как бы... Ну, как сказать, я раньше это только видел на телевизоре, YouTube постоянно. Я когда в свободное время дома, я всегда включаю YouTube, или музыку там слушаю хорошую, или у меня вот одно... Power Track Show, Nordic Trophy, вот это вот смотрю, все, постоянно смотрю машины какие, как сделаны, что сделано, для себя что-то новое получаю. И очень хотел оказаться сюда. И это сегодня случилось, то есть это очень круто. Мне очень понравилось здесь очень много красивых машин. Конечно, я всех не успел пересмотреть еще. Или все just, это, мита хан он... Aikoinaan se on ollut niin kuin sitten viime vuodesta se unelma niin kuin kasvoi sieltä takas selässä, että hänen on pakko päästä, koska hän on nähnyt vain kuvia ja videoita YouTubesta tästä hommasta, niin kuin mikä on niin kuin Power Truck Show, mikä on Nordic Trophy. Ja hän otti katto sieltä niitä siistejä autoja, että ei voi olla olemassa, on noin hienoja autoja. On oikeasti liian paljon autoja, se sanoo vaan, että nyt on vaan, että tänään on vähän niin kuin käytettävä se aika myös siihen, että ehtii pyörähtää katsomaan näitä muita. Että jos sehän, että niin kuin hänkin sanoi, että auto on rakennettu kuvien perusteella ideoista, mitä hän on nähnyt. Että kun hänellä on ainoa se auto, mikä on niin kuin tuunattu ja laitettu siellä, että ei ole kellään siellä. Että tulkaa katsomaan, niin se on ainoa, mikä tulee sellainen valolyhty siellä vastaan. No, eli on tykännyt, se sanoi, että tämä on niin kuin huikea. Että vaan pienillä yöaunilla vaan tiedän sen, että poika menee, mutta näin ollaan. Että. No mut hei, milloin hän menee takaisin? Ну вот самый тоже вопрос, когда ты собираешься обратно? Даже сам не знаю. Ну,
Сегодня что у нас, суббота? Да, суббота, воскресенье, в понедельник где-то. Так, хочу выловить такой момент таможни тоже, чтобы много машин не было. Смысла не вижу в очереди долго стоять без прицепа. Да, вообще не вижу. А они не пропускают, как бы я подходил уже, когда сюда ехал. Я без прицепа, без ничего, грузов нету у меня. Пропустить. И нет, стой. Вот так, такие правила. Поэтому хотим в Хельсинки еще один день убить, погулять, посмотреть еще город. С женой как бы я приехал. Sanoin just, että hän haluaisi niinku periaatteessa vähän niinku jäämään jo tänne näin, koska täällä on ihmisen hyvä olla, mutta kyllä se kotiinkin pitää lähteä tonne rajalle, ettei tarvii niinku jonottaa, koska se on ihan sama, että tutko sä kuormankaan ilman, sä menet siihen samaan jonoon, sä sanoo, että hän enää ideaa niinku seistä siinä jonossa. Et se on vähän niinku, että pitäis mennä samalla lailla, kun hän tuli tänne näin, ilman jonoa periaatteessa, että oli vaan sen, oli niiden papereiden kanssa vaan ongelmia. Ne ei ollut ongelmaa, vaan niitä tarkistettiin tosi kauan. Että se on just, että tullaan ja lähdetään. Kiitos, anteeksi näkemiin. Mutta hän haluaa vielä käydä Helsingin läpi ja katsoa sen ympäristöä. Että tuossa kun oli logistiikkamessut, niin hän ei ehtinyt katsoa Helsingin läpi. Että nyt on kesä, niin nyt hän on Suomi kauniimmillaan, niin hän haluaa vähän katsella täällä. Ja sitten lähtee kotimatkalle. Niin sitten pitää alkaa valmistautua sinne jäätien alkuun. Että kun se tulee sinne, niin yöt alkaa olemaan pakkasella. Se sanoi suoraan, että se on vain 2 kuukautta kesä, se oli siinä. No se on joskus siinä. Mut hei, ihan superkivaa. Ensinnäkin kiitos sulle. Olkaa hyvä. Sulle, että olit tulkkinen ja kiitos sulle. Otsen spasiba. Ja en mä tiedä, jäikö sulle jotain. Kun tämä on Rama Fiedring. Rama Fiedring.